sekä Peltonen että Kuutta heittäytyvät tämän laukauksen eteen. Paljon nähtiin avauserässä molemmilta joukkueilta, hienoja blokkeja laukauksiin. Endras pelaa kiekon kulmaan, nyt saa Jokela odottaa kiekkoa. Sitten on tulossa sitten rangaistuksia ja katsotaan nyt mihin tämä johtaa. Jarkko Ruutu, joka siellä on vähän hämmensi taas ja siellä lähdettiin vähän niin kuin näytteet pienelle kostoretkellekin. Ja Ruutu itsehän puhui tästä seuraavasta kympistä ja hän tietää sen, että seuraava kymppi aiheuttaa hänelle yhden ottelun pelikiellon, koska hänellä kymppejä on 2. Antti-Jussi Niemelä niitä on 2, Sim Liivikillä on 2. Loukkaantuuko Ruutu siinä sitten vähän silmäkulma tai saukea tai jotain? No, kiire on pois joka tapauksessa. Tästä tilanteesta kaikki alkaa. Joo, törkeästi meni kyllä kyykkyyn. Että... Melart taklaa ja Ruutu on siellä todellakin kyykyssä. Toi on niinku se... On kuitenkin Petteri Virtaselle, Söderholm ja Virtanen ampuu ja sitten on jälleen maalin edessä. Siinä on paikka, kun Somervuori pääsee vetämään. Nyt mennään puhelimeen. Mielenkiintoista nähdä. Somervuoren ilmeestä näki, että se oli ihan kuin se olisi itse sanonut, että pelaajille, että ei ollut. Joo, just näin. Mutta hyvin rakennettu tilanne, että IFK tuolla syöttelemällä saa tarpeeksi monta poikkisyöttöä, niin se tilanne tuli ja Virtanen pääsi ampuu. Ja sen jälkeen hyvä rebound ja kattoa kohti vaan ja siellä se kiekko itsensä. Siitä sen poimii Hart, Väänänen, Niemi ja nyt pommittaa Väänänen! Liivik heittäytyy, ei osu kiekkoon, Ossi Väänänen lataa kiekkoon häkkiin ja peli on tasan. Hieno pakkityöskentely ja loistava laukaus. Siinä oli aikaisemmin jo edellinen tilanne. Ihmettelin, kun Antti-Jussi Niemi ei syöttänyt Väänäselle, kun oli vielä parempi paikka kuin toi äskeinen, mutta sai uuden mahdollisuuden tähän. Ja hyvä levitys, vielä Väänänen seuraa hyvin tuolta sinisen niin kuin keskialueen kautta. Haki itselle pienen vauhdin. Niin kuin nähdään nyt, kun syöttö lähtee. Koukkas, se jäi vähän nyt on ruudella, mutta koukkas tuolta punaisen ja sinisen välistä. Ja Granlund lähtee liukuun, odottaa, että Fernholm tulee tähän. Kiekko Söderholmilta takaisin Mikael Granlundille. Ja Granlund ahdistettunakin syöttö lähtee ja Granlund tekee maalin! Söderholm syöttää ja Mikael Granlundilta jäätävä vaihto. Näytti siltä, että mieheltä ovat ilmat pihalla, kun Antti-Jussi Niemi taklasi kerran ja kovaa. Granlund sai siitä lisää voimaa ja vie IFK 2-1 johtoon. Mutta tässä oli taas hyvä esimerkki siitä, miten erinomaisesta pelaajasta on kysymys. Ensiksi ottaa tosiaan puhtaan taklauksen vastaan. Kaikki hyvän pelaajan ominaisuudet. Syöttötaito, pelinluku, liike, taklauksia antaa, ottaa, suojaa kiekkoa, niin kuin nyt nähtiin tossa. Hieno tasapaino, 2 miestä kiinni. Plus myös sieltä löytyy sitten pelikaverit, jotka on myös hyviä pelaajia. Niin kuin Söderholm antoi loistavan syötön takas. Ja siinä oli sivuttaisliike, haltuu kiekko ja ja loppukauden hän on IFK-mies. Muutama sekunti on tätä erää jäljellä ja tämä erä on ollut värikäs. Ensimmäinen 6 minuuttia se surffailtiin päädystä päätyyn. Sen jälkeen alkoi tapahtua ja nyt tapahtuu. Melart pudottaa hanskat, kun Ruutu tulee kympiltään. Siinä on vielä sitten niinku kostoretki menossa. Joo, ja siinä molemmat oli niinku siihen malliin. Melart kysyi, että aletaanko tappeleen. Ruutu sanoi, että aletaan. Ja sitten Melartti heitti hanskat ja Ruutu ei. Ja sitten Ruutu katsoi tuomari, että annapas 10. Jää nyt. Joo. Tää on ihan selvä tilanne. Ruutu näyttää, että lähdetään ja et kyllä aika niinku mun mielestä vähän niinku törkeätä toimintaa. Mun mielestä ei todella, mä en kunnioita tämmöstä. Ei kunnioita kukaan muukaan. Et kyllä niinku mun mielestä jos vetää kovaa, mutta tämmöiset niinku turhat ylimääräiset jutut pitäisi jättää pois. Että ei mikään ihme, että nyt on saanut IFK-pelaajien vihat päälle. Huono toiminta. Nyt on laita auki. IFK:lla vaihto pahasti kesken. Lahti keskelle Hartille ja kiekko sisään. Maalin tekijänä Teemu Eronen. Peli on tasan. Siis aivan loistava maali. Ensiksi IFK:lla oli
paikkaa. Hirsovits oli periaatteessa yksin läpi tilanteessa, mutta jostain syystä eikä huomannut tilannetta vai mistä johtui. Ja jarrutti ja lähti rakentamaan syöttämällä peliä. Yhtäkkiä 1-2 tilanne olikin toisessa päässä. Ja nyt nähdään tästä, kun lähtee periaatteessa 3-2. Ja vähän lepakko syöttö, mutta tämän jälkeen tämä rystysyöttö tohon taakse. 30 sekuntia vielä IFK ylivoimaa jäljellä. Kiekko Kuhdalta Kousalle. Mikael Granlund tulee sinne keskelle odottamaan kiekkoa. Kuhta ampuu ja kiekko pomppii! Se pomppii sisään! Se on ilmeisesti Mikael Granlund, josta kiekko sisään menee. Se osuu, Kuhdan laukaus osuu matkalla Mikael Granlundiin ja IFK siirtyy, kun 59 sekuntia on peliaikaa jäljellä. IFK siirtyy kolmannen kerran tänä iltana johtoon. Jos en ihan väärin nähnyt, niin Granlund ohjaa vielä mailalla sen. Tää oli hieno syöttö tonne poikittain Kuhdalle ja selvästi Granlund kattoo kiekkoa ja vielä painaa mailaa alaspäin. Aivan loistava. Tää oli hieno, vähän niinku tonne niinku maaliin kohti, ikään kuin olisi lähtenyt laukomaan. Pesonen syöttää viivaa Kuhdalle ja Kuhta vaan ampuu maaliin. Filppula ei onnistu tässä. Söderholm pomputtaa kiekon keskialueelle. Eronen ei saa kiekkoa ja tässä olisi sitten Liivikin paikka. Ja Sim Liivik painaa loppulukemiksi 4-2. Ja siinä ei Jokerit oikein saanut rauhoitettua tilannetta, että IFK sai paineen omalla alueella ja Filppula ei saanut kulmaa kiekkoa ja sit siitä Söderholm pääsi heittämään roikun keskialueelle. Ja Eronen ei saa kiekkoa siinä ja sen jälkeen Liivik tekee hyvin rauhallisesti tämän ratkaisun, kun Pulkkinen on edessä. Kyllä, hyvin vei sivuun ja ei lähtenyt turhaan. Yhtä hyvin voinut tänään hoitaa, että niillä oli hyviä paikkoja, riittävästi paikkoja pelin voittamiseen, mutta hieno jääkiekkoottelu kaikin puolin. Näin se on, kiitoksia.